tämmösen teki, kun tuli se 30 ylitä pakkasta. Kummastakin ikkunapellistä on maali lähtenyt. Paijaskitsoo taas. No siinä on sitten taas ensi kesällä jo. Pikku jopia. Sitä kuistia vähän siivotaan. Tää on tätä remppajätettä vielä. Mua pitäisi pätkiä uuniin. Uudet listat viet tuonne autotallin katolle ja pahvit kierrätykseen ja joulukuun kellariin tuosta pakettiin. Tämmöstä. Tämä oli kyllä veike, että muolit karisoo pellistä irti.